Ready to go live. Ready to go live. Nytten pitäisi olla live. Ja sitten tollain, jos se nyt näkyisi tuossa. Sen pitäisi tämän toimia oikeasti. Että. Vai menikö sitten toi kaveri nukkumaan vai? En tiedä. Mutta tää on kuitenkin tuossa on toi linkki. Ja siihen voi sitten niin kuin osallistua kuka tahansa. Tää on vähän, toi kamera varmaan on vähän sen, tuossa on pikselihäiriöitä aika lailla. En tiedä. Joo. Joo, mutta tuosta nyt näkee sitten alhaalta, että näkee alhaalta, että jos on joku tulossa tähän liveen juttelemaan tai jotain, niin se jäisi näkyy. Mutta mä käyn kusella. Joo, onks näistä tuo onnäkentä. Tuossa on toi linkki, niin tuossa on toi linkki, niin voi tulla tänne juttelemaan. Näin. Mikä helvetti toi on toi? Se on toi tausta. Onkohan se toi tausta? Mä en tässä nyt mitään taustaa voi laittaa. Näkyville. Mutta siinä on toi. Siinä on toi linkki, että tuohon tulkaa vaan juttelemaan, että
Radio Mutin. Kyllä auttaa muuten rakeisuutta. Miten sen on noin? Tuo kamera. Nikolaan. Se kamerasta kiinni. Oh. Joo, se on kamerasta kiinni. Kamerasta se on kiinni toi. Ei jumalauta. Se. Se päätyy. Niin, ja sitten menee tää kuulokejutskokin, niin menee. Kumpi puhelin täällä nyt pimpuilee? Joo, niin on toi kaveri pyyntö jo. En mä tiedä, siis kuuluuko mun ääni tässä vai ei, vaan mitenkä vitussa tää rätisee ja hymmenistää. Ehkä mä laitan hikkakin tuli perkele. Ehkä mä laitan ton normaalin YouTube live lähetyksen, että sen lattiin. Se on mops.